Eli tässä meillä on siis tämmöinen autonominen mittausvene, missä on sitten erinäköisiä laitteita ja sensoreita kiinni. Ja tässä on erinäköisiä laserkeilaimia. On tämmöinen, mitä käytetään ihan vain törmäyksen estoon, eli tämä tunnistaa veden pinnalla tai ympäristössä olevat esteet, ja tämä osaa sitten automaattisesti niitä itsekseen väistää ja välttää. Ja sitten täällä takana on toinen laserkeilain, mikä sitten kerää ihan siis pistepilviaineistoa siitä ympäristöstä. Ja sen laserkeilaimen alla täällä veneen ponttoonien välissä on sitten sonar ja viistokaiku, joka kerää sitten vedenalaista geometriatietoa. Ja tähän eteen saa esimerkiksi virtausprofiilimittarin kiinni. Sitten täällä on tämmöinen vinssi, millä voi ottaa jotain vesinäytteitä esimerkiksi, tai jotain vesipatsasprofiilimittauksia, ja sitten on erinäköisiä tarkkuus-GPS-systeemeitä paikannukseen. Ja juu, semmoinen kokonaisuus.